Pistolin miljoona kaupungin katuja. Elämääni täysin kyllästyneenä, väsyneenä. Istuen puiston penkille elämäni raunioilla. Löysin taskustani erään vanhan miehen antaman hengenään traktaatin. Kävin sinä illan ja hetkinä synkässä suurkaupungin puistossa lukemaan tätä saamaani tattia. Siinä puiston penkillä istuessani ajatukseni lensivät minun lapsuut. Muistin, kuinka äitini oli sairaaloinen ja kuinka isästäni tuli alisti. Kuinka kotimme särkyi. Muistin elävästi siinä, jolloin isäni tuli humalassa kotiimme ja pahoinpiteili minun äitiäni. Näin äitini vereen punertava meidän kotimme seinillä. Näin omin silmin 5-vuotiaana, kuinka isäni särki kotimme kirvestä käyttäen. Siinä sateisen yön aikana puiston penki. Muistin ne kauhun ajat, kun siskoni kanssa seisoimme pakkas yössä, kun isämme riehui kotona. Siinä kelatessani elämääni aamujon tunteina muistin, kuinka jouduin menemään pakosalle omasta kodistani. Olin 10-vuotias pieni poika, kun keräsin ilikaisia vaatteita ja riepuja kerrostaloon pyöräkellariin. Sinne minä lämpöpatterin ääreen näitä kasasin ja sinne itseäni nukahdin. Muistin, kuin yksin itkin siellä jossakin kerrostalon uumenissa, kuin minulla ei ole kotia, ei ole isää, ei äitiä. Kaikki särkynyt, kaikki oli rikki. Mieleni palautui myöskin omia kauniita ja hyviä aikoja, joita kodissamme oli. Muistan, kuinka isäni oli hyvä rakennusurakoitsija. Kotimme oli kaunis. Perheessä oli sopu ja rakkaus. Mutta voimakkaasti kuitenkin mieleeni vain palautuivat ne synkät ajat, jolloin kaikki se kaunis särkyi. Herrtana tulee muutama virkailija, jotka vievät minut sotuslaitokseen. Muistan, kuinka olin koulussa häirikkö. En sopeutunut koulun elämään. Olin väkivaltainen, uppiniska, kapinoin kaikkea vastaan. Täällä kasvatuslaitoksessa ei myöskään sopeutu. Ja niin siellä minua ruvettiin kasvattamaan. Minut vietiin 13-vuotiaana poikana peltiseinällä varustettuun putkaan, jossa katon rajassa pieni lunkku, jossa oli pieniä reikiä. Se oli sellainen ilmanvaihto ränä. Siellä sain virua montakin vuorokautta, 4-5 vuorokautta kerrallaan, ja sinne tuotiin minulle vain ruoka ja vesi. Olin silloin 13-vuotias poika. Siellä yksinäisyydessä minä monta kertaa ajattelin, että miten äitini ja mitä isäni tekee sillä hetkellä. Ajattelin sitä kotiani, joka joskus meilläkin oli. Ja sielläkin kasvatuslaitoksessa minä kapinoin kaikkea vastaan ja mut sidottiin johtajan kanslian pöytäänkin. Minun selkääni lyötiin rottinkin sauvalla raippoja. Raivan lyönnit kirvelivät ja polttivat selässä, jaloissa. Mutta siellä minä purin hampaani yhteen ja sydämessäni päätin, että minä en itke enkä näytä heille niitä tunteita. Ja silloin minun syni laskeutui kylmä viha ja katkeruus koko elämää ihmisiä kaikkia kohtaan. Siellä minä opin väkivaltaiseksi ja vihaamaan. Ja vihasin ja vihasin ja vihasin. Olin vasta 15-vuotias, kun ensimmäisen kerran vankilan rautaiset portit kolahtivat minun selkäni takana kiinni. Ja siitä alkoi minun vankilakierteeni, jota kesti vuosikosia. Mutta siinä vankilakierteen alkuajoissa eräs erityisopettaja sai sydämelleen, että hän
haluaa auttaa minua. Hän järjesti presidentti Urho Kaleva Kekkosen kautta minulle armahduksen. Ja presidentti Urho Kaleva Kekkonen armahti minut vankilan synkästä maailmasta vapauteen. Mutta en osannut elää tämän armahduksen edellyttämällä tavalla. Vaan jo muutaman kuun jälkeen oli jälleen rikoksien poluilla. Oli jälleen yksinäisessä vankilan sellissä. Helsingin keskusvankila. Turun läänin vankila. Köyliön varavankila. Sukevan keskuskila. Pelson varavankila. Kuopion läänin vankila. Kelin läänin vankila. Oulun läänin vankila. Naaran varavankila. Siinä muutamia vankiloita mainitakseni, joissa kissa vuosien mittaan jouduin vierailemaan. Näiden synkkien ja rujen vuosien aikana ei vankiloiden maailmasta ole kovinkaan monta valoisaa muistoa. Muistan, kuinka vankilassa ollessamme Sukevalta käsin terrorisoimme toisia vankeja ja tällä tavoin järjestimme nälkälakon koko Suomen valoita kattavan kapinointiyrityksen. Vankilamaailman rikollisten keskellä on eräänlainen arvojärjestys. Syö tai tule syödyksi. Vankiloiden sisällä on väkivaltaa, pelkoa, ahdistusta, kärsintä, hiljaista vaikenemista suruskien ja ahdistusten alla. Suomen vankilat kävi minulle tutuksi. Muistan, kuinka ystäviäni, väsyneitä vankitovereita, elämänsä raunioilla istuvia miehiä olivat yksinäisissä selleissään menneet hirteen. Muistan, ystäviäni oli väkivaltaisesti tapettu, isketty puuk, ammuttu. Heitä oli salaperäisesti kadonnut. Istuin vankilassa. Pääsin välillä vankilapauteen. Minua oli vastaanottamassa räntäinen asfalttikatu. Kassiani kantain menin suurkaupunkeihin, Helsinkiin, Amsterdamiin, Hampuriin, Kööpenhaminaan, Tukholmaan, muutamia mainitakseni. Minulla oli taskussani vankilasta saatu vapauspassi, muutama kymppi, pakkosäästöjä rahaa. Mutta siinä rikollismaailmassa järjestelin väärännetyt passit. Teimme rikoksia laidasta laitaan. Ja kaupunkien rikollisuus on erittäin raakaa ja väkivaltaista, häikäilemätöntä. Ja siellä minä liikuin näiden omieni ystävien parissa. Enhän tuo ketään muita kuin vankilassa oppimiani tuttavuuksia. Mutta lain pitkä käsi sai jälleen kiinni ja niin tämä vankilan kierre vatkui. Vuodesta 1963 ensimmäisen kerran astui vankilan muurien sisäpuolelle. Sitä oli joka vuosi. Vuonna 1964, vuonna 1965, vuonna 1966, vuonna 1967, 1968, 1969. 70, 71. Joka ainoana vuonna olin Suomen eri vankiloissa, tuomioitani kärsimässä. Vuonna 78 lähdin itse vapaaehtoisesti kärsimään tuomioita, jotka olivat hovioikeudesta ja korkeimmasta oikeudesta tulleet muuttumattomina. Olin jo silloin jollakin tavalla väsynyt siihen elämään ja ajattelin, että elämään täytyy tulla jonkunlainen muutos. Muutamia päiviä aikaisemmin olin katsellut verilammikkoa, joka oli vuotanut minun parhaimman ystäväni
sydämestä, kun häntä lyötiin pitkäteräisellä puukolla suoraan sydämeen. Ja hän leikkauspöydälle menehtyi. Silloin rupesin ajattelemaan oman elämäni tarkoitusta. Mikä on minun elämäni tarkoitus? Ja vuonna 1979 kevättalvella lähdin Sukevan keskusvankilasta vapauteen. Niin kuin olin siitä vankilasta muutamia muitakin kertoja lähtenyt. Vastassani oli synkkä katu, muutamat sataset taskussani. Elämäni oli perustuksiaan myöten rikki ja hajalla. Suuntasin kulkuni suurkaupunkeen, Tukholmaan. Tukholmassa minä liityin ystävieni joukkoihin Tukholman liitosalueella. Siellä oli pankkiryöstäjiä, murhamiehiä, vankikarkureita, pettäjiä, huijareita. Kunnes eräänä iltana sinne saapuu rainainen, ryppyinen vanha mies. Tämä vanha mies tulee sinne pimeään Tukholman iltaan hymyilemällä ja hän ojentaa minulle hengellisen traktaatin ja sanoo minulle, Jeesus tahtoo pelastaa sinut, nuori mies. Oli parikymmentä miestä siellä. Elämässään syvälle vajoneita miehiä. Toivottomuuden keskellä eläviä miehiä. Sinne puu tämä vanha mies. Hän tulee sinne hymyilemällä. Hän tulee suoraan kohti ja ojentaa hengellisen traktaatin ja sanoo, Jeesus tahtoisi pelastaa sinut, nuori mies. Ja se oli jollakin tavalla pistos minun sydämeeni. Minä katselin tovereita, jotka olivat sielläni. Ja halveksien työnsin kasvoista tämän vanhan miehen syrjään ja sanoin, jatka ukko matkaasi, ei kosketa nämä minun saarnas. Tämä vanha mies ei käynyt siinä enempää puhumaan eikä saarnaamaan, vaan hän kääntyi hiljaa ja vaieten pois. Siinä minä koitin kovettaa syni ja osoittaa olevani kovaa ja karski. Tämä vanha mies kun lähtee menemään, ja minä näin hänen kuluneen palttoonsa, kumaraiset hartiansa, kun hän vaieten poistuu. Se oli saanut omalle tunnolleni. Ja siinä hetkessä minä tiesin, että se vanha mies on oikeassa ja minä olen väärässä. Se oli pistos minun sydämeeni, sydämessäni tunsin ja tiesin, mitä pitää minun tehdä, että minä pelastuisin. Tulee toinen ilta, ja tämä sama vanhus saapuu jälleen. Sieltä hän tulee ilmällä ja ojentaa taas minulle hengellisen traktaatin ja sanoo, Jeesus rakastaa sinua ja tahtoo pelastaa sinut. Ja niin hän poistuu. Vaieten menee, ja minä vaistomaisesti laitan sen hengellisen traktaatin tänne rintataskuun. Jätän ystäväni, tulen sisimmässäni hyvin rauhaksi. En viihtynyt enää heidän seurassaan ja tunsin, että minun elämäni täytyy tulla täydellinen muutos. Ja niin istuin eränä iltana Metrobatsenin puistossa keskellä Tukholmaa. Luin tämän vanhan miehen antamaa hengen traktaattia. Siinä traktaatissa luki, joka tekee syntiä, on synnin orja. Ja niin kuin ihmeellisen valovälähdyksen omaisesti minä ymmärsin, että minä olen synnin orja. Olen voimia vapautua niistä sisäisistä kahleista, jotka sitovat minua tekemiseen. Niin minä ristin nämä pahan tekijän käteni syvällestiin sateisena aamuyön tunteina aivan yksin. Miljoona kaupungin puiston penkillä. Ja sopertelin sydämestäni jo sen rukouksen. Jeesus Kristus, jos sinä olet olemassa, minun elämäni ja pelasta minut, anna minun rikokseni ja syntini anteeksi. Ja siinä aamuyön tunteina laskettiin Jumalan taivaasta minun sydämeeni
yliluonnollinen rauha ja lepo. Siinä hengellisessä traktaatissa luki, että jonka poika tekee vapaaksi, hän on todella vapaa. Ja hetkessä minä ymmärsin, että nyt minä koen sisäisesti puhdistumisen. Minä koen vapautuksen niistä lujista, voimakkaista, siteikahleista, johon sielun vihollinen oli minut sitonut. Ja niin minäkin aamujen tunteina Jeesusta Kristusta siitä, että hän näki ja näki minut. Polvistuin Tukholman Philadelphia-seurakunnan tulle katumuspenkille. Laskin haulikko kassini viereen. Sanoin saarnaajalle, onko aivan varmasti totta, että tällainen voi pelastua, saada syntinsä anteeksi, päästä Jumalan lapseksi. Saarnaaja Raimo Rahnasto avasi raamattunsa. Hän osoittaa sieltä Jumalan sanasta sanoja. Vaikka teidän syntinne olisivat verjat, tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, tulevat ne villan valkoisiksi. Jeesuksen, Kristuksen veri puhdistaa teidät kaikesta synnistä. Ja niin minä synnyin Pyhän Hengen voiman kautta Jumalan lapseksi. Jumalan sana sanoo, älkää entisiä muistelko, älkää menneistä välittäkö, katso, minä teen uutta. Nyt se puhkeaa taimelle, ettekö sitä huomaa, niin minä teen tien korpeen, virrat erämaahan. Ja mikä oli ihmisille mahdotonta minun elämässäni, saada minusta normaali tasapainoista kansalaista. Se oli Jumalalle mahdollista. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikan, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä.